Valko-Venäjän katsiaarina halkina pallon kanssa. Tässä on hyvin tyylikäs voimistelija, mutta todella epäonninen alku hänelle heti tuossa. Ja jatkuu vaan tämä epäonni, mutta katsotaan miten sitten halkina pääsee tästä eteenpäin. Tässä sen huomaa, että näillä kokeneellemmillakin voimistelijoilla, jotka harjoittelevat 8 tuntia päivässä, niin erehdyksiä sattuu. Samoin tuo jalasta pallolla heitto. Virheiden jälkeen kuitenkin loppuohjelma sujui sujuvasti ilman virheitä. Halkina on ollut edustamassa maataan arvokisoissa. Ja saavuttanut muun muassa teamkilpailussa noita arvokisan mitaleja Valko-Venäjällä. Tässä eilen 19 vuotta täyttäneen Halkinan pallopisteet, ne ovat 16.900.